No niin, nyt tässä Israelin raamattulukujärjestyksessä oltaisiin nyt Iisakissa, ja nyt en jää tähän mutta kun sanon vain yhden asian, että Iisakin ja hänen Jaakobin ja Eesan kohdalla, kun Iisakille tuli se valinta, kenelle antaa se esikoisoikeus, niin siellä on selvä sana, jossa sanotaan, kun Esa oli se viisas tai taitava metsämies, joka osasi metsästää, riistaa ja teki niin hyvää ruokaa, niin sen tähden siellä sanotaan, että Jaakob piti juuri tämän Iisakista, kun hän toi hänen suuhunsa hyvää ruokaa. Ja se on maukasta, se metsäriista, se on maukasta. Mutta hän oli valmis antamaan väärälle miehelle tämän siunauksen, perintösiunauksen, behoraa, eli esikoissiunauksen. Juuri näin. Ja nyt onkin, ystävät, että Jaakob oli semmoinen kesympi mies, joka istui teltoissa, ja vaikka hän ei silleen niin ollut oikein paimen kai siinä vaiheessa vielä, hänestä tuli taitava paimen. Ja Jumala halusi paimen sydämen, eikä semmoisen vahvan metsästäjän, mutta semmoisen paimen miehen, jolle annetaan tämä perintö. Ja se oli Jumalan edeltä määräämä asia, joka oli jo ennen ratkaistu. Ja tällä tavalla sitten se joutui vielä hyvin mielenkiintoisen vaiheen läpi Jaakobille tämä siunaus. Mutta nyt me ollaan, te jotka kuuntelette tätä nyt netiltä, niin meillä oli juuri tässä rukous, ja me rukoiltiin Israelin tilanteen puolesta. Meillä on jälleen sota, rauha, tilanne. Täällä on ollut paljon näitä sinkoja, joita on ammuttu, taloja on ammuttu rikki, moni on haavoittunut. Yksi on kuollut ja toinen on kuolemakielissä, ja sitten täältä on ollut pakko ampua takaisin kovilla tuonne Gazaan, että lopettaisivat. Mutta ei vaan, että lopettaisivat yhdellä kertaa, vaan täysin. Tästä on nyt kamppailua. Ja kaikissa näissä tällaisissa tilanteissa meille tulee mieleen tämä paimen sanoma. Tämä paimen sanoma on erittäin suuri asia. Psalmi 80 ja jae 2. Kun Israel on vaikeassa, erittäin vaikeassa tilanteessa, jossa ollaan tappiolla, niin jae 2 sanoo, kuuntele Israelin paimen. Nyt kun Jumalasta puhutaan Israelin paimenena, silloin ihminen muistaa avuttomuutensa. Lampaalla ei ole minkäänlaista kykyä puolustaa itseään, susia, karhuja, ei muita tällaisia vihollisia vastaan. Te muistatte Daavidin tapauksen, kun Daavid kohtasi karhun ja leijonan. Paimen ei käy järkeilemään, kannattaisiko nyt tapella lauman puolesta, vai saisiko sen suden jotenkin neuvoteltua pois tästä tai hätistettyä hetken päästä tästä hieman kauemmaksi, vaan paimen käy suoraan taisteluun sutta vastaan, karhua vastaan. Daavid teki sen jopa paljain käsin. Aika ihmeellistä. Hän käy paljain käsin karhua ja sutta, eikö leijonaa, mitä me puhun. Karhua ja leijonaa vastaan paljain käsin ja voitti ne, koska hän oli paimen ja hänellä oli paimenen sydän.
Lauma tajuaa, jos on paimen paikalla. Ja jos paimen on turvallinen ja rohkea, niin lauma on turvallinen ja rohkea. Lampaat hyvin helposti pelästyy. Lampaat ei voi sitä estää, että he helposti pelästyy. Lampaita on turha opettaa, että tulkaa vahvoiksi, älkääkä pelätkö, vaan lampaiden salaisuus on se, että kun paimen on niiden lähellä, edes pimeässä tai kuolemanvarjon laaksossa lammas ei pelkää mitään pahaa, koska sinä olet minun kanssani, sanoo lammas paimenesta. Eli minä pelkään tätä nykyistä ohjelmaa, jossa yritetään ohjelmoida Jumalan kanssa olemaan vahvoja jollain muulla tavalla kuin paimenen turvaamisella tavalla, sillä tavalla, että turvaa paimenessa. Paimenen tarkoitus on olla, hoitaa nämä pelot, ja läheisyys paimeneen hoitaa sen. Minä itse asiassa pitäisin vaarallisena sitä, että jos annetaan jotain korvausopetuksia ihmiselle, vaikka kuin hyviä, että pitää olla itsessään vahva, unohtamalla, että se koko asia on se paimen. Me tulisi edes katsoa itseemme, ollaanko me heikkoja tai vahvoja. Se ei ole se asia, vaan asia on olla paimenta lähellä. Mitä suurempi kriisi ja vaikeus, sitä enemmän tarvitaan paimenta. Ja juuri näinhän se on. Nyt paimen on tavallaan niin kuin isähahmo lampaille. No, miten sen voi näin sanoa? Tavallaan niin kuin isähahmo. Koska paimenella on ihmisen maailma, mutta hän niin kuin jättää sen ihmisen maailman toistaiseksi taka-alalle ja tulee lammasten maailmaan ja on lammasten parissa suuremman osan ajastaan. Ja hän tulee niin kuin lammasten maailmaan. Tämä on juuri se, mitä hyvä paimen teki. Tällä tavalla tämä sanoma paimenesta, joka läpäisee itse asiassa koko Raamatun, se lähtee jo Aabelista asti ja menee ilmestyskirjan puolelle asti. Tämä paimen sanoma menee Raamatun läpi. Ja tämä on yksi niitä suuria salaisuuksia. Samoin meidän suhteemme Jumalan isänä on se suuri vapauttava asia. Mutta ilman tätä paimen sanomaa sekään ei tavallaan riitä. Nimittäin kuningas Salomonin kohdalla oli sillä tavalla, että hän kun oli se poika, hän peri kaiken. Hän oli poika. Ja nyt meillä on uskon kentällä paljon niitä, jotka painottaa tätä, miten me ollaan Jumalan perillisiä, miten meillä omistetaan kaikki, mitä meillä on hänessä. Tämä on äärettömän tärkeää. Tästä ei mitään tule poistaa tästä. Se on aivan valtavan keskeinen asia. Mutta jos samanaikaisesti me ymmärrettäisiin tätä paimen puolta. Daavid oli paimen. Salomon ei ollut paimen, ja koska häneltä puuttui tämä paimen puoli, hän ei joten jollain tavalla isältään saanut sitä, niin hänestä tuli valtava politiikko, joka teki poliittisia kuvioita itään ja länteen, niin kuin jotkut muutkin on tehneet, niin, ja solmi avioliittoja ja kaikkea muuta, mutta hän ei ollutkaan, oli osittain, mutta sitten lopulta hän ei ollutkaan se paimenhahmo. Ja vihollinen pääsi läpi ja sitten hänen jälkeensä valtakunta jakautui. Mutta sanon vielä, että emme aloita olla Salomonin kritikoijia, vaan painottaa sitä. Tässä on se tasapaino. Me tarvitaan Herraa isänä, me tarvitaan Messiasta, Israelin Jumala paimenena yhtä paljon, aivan yhtä paljon, aamen.
Ja täten kuule Israelin paime, psalmi 80 ja 2. Sinä, joka johdatat Joosefia niin kuin lammaslaumaa. Paimen on lammasten kanssa. Ja siinä on se henkilökohtainen suhde. Henkilökohtainen suhde. Ja tätä meidän tulee muistaa. Ja toivotaan, että me ehditään katsoa niitä kohtia vielä. Mutta kun Messias sanoi, että minä olen hyvä paimen. Ja sanoi, että hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Hän oli paimenena, kun hän oli ristillä kuolemassa. Hän oli syntiuhrina, siinä hän oli uhrilammas, mutta hän oli samalla hyvänä paimenena. Ja sitten tässä on se iso asia, josta ei paljon puhuta. Hänen paimentehtävänsä jatkuu ylösnousemukseen. Sitten, kun hän on sieltä käsin, ylhäältä käsin, tässä ylimmäispapillisessa tehtävässä, hän jatkaa paimen tehtävänsä. Ja siellä kirkkaudessa hän johtaa edelleen paimenena, koska mitä enemmän me olemme valkeudessa, sitä enemmän me näemme, miten peräti puutteenalaisia me ollaan itsessämme. Meidän ihmisyytemme on luotu juuri niin kuin lampaan ihmisyys, että me tarvitaan häntä. Sitten se kolmas asia on se morsian ylkä. Että me opitaan, mikä on morsiamen asema, mikä on lampaan asema ja mikä on sitten lapsen asema. Nämä kolme asiaa on ne suuret avaimet. Sallin, että minun sanon vielä tämä yksi asia. Kerran kirjoitettiin tämmöinen kirja, mä luin sen 80-luvulla, eli muutama vuosi sitten. Tämmöinen kirja kuin Jaakobin, Abrahamin, Isakin ja Jaakobin Jumala. Ja siinä kirjassa oli juuri tämä, että me tarvitaan tämä koko kenttä. Isän kuva Abrahamista, sitten se pojan kuva Iisakin kautta, se vastaanottajan kuva, joka saa kaiken lahjaksi, mutta sitten se työ, jota Jumala tekee niin kuin siinä Jaakobin Jumalan osuudessa, sitä hiomistyötä, jossa hiotaan timantteja ja jalokiviä ja elämää hiotaan. Ja tämä on juuri, jossa se paimen osuus tulee parhaiten esille. Se paimenen taito, jolla hän hioo ja yhdistää meitä sisäisesti enemmän ristiin ja ylösnousemukseen ja isään. Hän on ulkonaisesti paimenen, hoitaa näitä maailman asioita ja maailman kanssa, ja hän on tekee kaikki asiat tahtonsa mukaisesti, rukousta tarvitaan, mutta sitten on ennen kaikkea se sydämen paimen, se sisäinen paimen. Kuule Israelin paimen, sinä joka johdatat Joosefia niin kuin lammaslaumaa, sinä jonka valtaistuinta kerubit kannattavat, ilmesty kirkkaudessasi. Eli se, että hän on kuninkaan valtaistumella, ei poista sitä, että hän on paimen. Tämä on juuri niin kuin kuningas Daavid. Hän oli paimen kuningas. Olisiko tässä syy siihen, että kun Jesaja 16 puhutaan, että siellä rauhanvaltakunnassa Herra istuu Daavidin majassa siellä istuimellaan. Tässä on se paimen kuningas, jolla on paimenen sydän edelleen. Että siellä ei puhuta kuningas Salomonin istuimesta, vaan temppelistä, vaan siinä puhutaan rauhanvaltakunnan temppelistä niin kuin Daavidin majana sisäisesti puhuttana. Tämä on vaan tämmöinen pieni kysymys. Emmekä halua lähestyä tätä niin teknisesti. Ja tässä on toinen asia, että ihmisinä meillä, niin,
miten sanoisi se, ettei tulisi väärin ymmärretyksi. On oikein hyvä opetella ja oppia näitä teologisia asioita, opetella Raamatun aiheen. Ne on tärkeitä. Ne on tärkeitä. Mutta sitten tässä on juuri se asia, mikä meidän aikakaudessamme usein puuttuu, on juuri se, että Jumala opettaa asiat meille myös paimenen tavalla, eikä sillä tavalla, että se on vain ulkoa oppimista, joka on tärkeää, mutta samalla hän opettaa meille paimenen tavalla, joka aina näyttää ja tekee meille sen selvemmäksi, miten syvää meidän tarpeemme on. Että jos me opitaan Jumalalta, Jumalan hengessä, niin silloin meidän tarpeemme syventyy hetki hetkeltä. Ja jokainen asia, joka me hengessä opitaan Jumalasta, niin se näyttää meille hänen suuruuttaan ja meidän tarpeemme syvyyttä. Ja se tapa, millä Jumala opettaa, joka hän väläyttää meille näitä hengellisiä maailmoita näissä opeissaan täällä. Ja silloin me aina tajutaan, että tässä on paljon enemmän, mitä me emme tiedä, jonka vaan paimen tietää. Mutta paimen tietää sen tahdin, missä tahdissa mennään eteenpäin. Milloin tarvitaan kävellä uutta laidunta kohti, milloin pitää lähteä edelliseltä paikalta liikkeelle ja milloin pitää olla siinä, missä olemme. Paimen tietää, missä on turvalliset polut ja vaaralliset polut. Jos se jätettäisiin lampaiden varaan, niin oi, lampaat joutuu aina vaikeuksiin. Olen hieman tehnyt työtä lampaiden kanssa. Asuessani Amerikassa eräs työmuotoni oli paimentaa tai antaa ruokaa pienille karitsoille ja tällä tavalla, että on pientä kosketusta lampaisiin, mutta en kovin paljon en tästä tiedä, mutta yritän ymmärtää yhä enemmän tätä näkökulmaa kirjoitusten kautta. No niin, eli hän on kuningas, jonka valtaistunta samalla kerubit kannattavat. Mennäänpä psalmiin 100. Ja huomasin, että tässäpä on mielenkiintoinen asia. Kun tässä kehotetaan ensin oikein riemuhuutoon ja psalmissa 100 ja tietää, että Herra on Jumala. Mutta sitten jae 3 sanoo, että tietäkää, että Adonai Yahweh, Herra on Jumala, hän on meidät tehnyt. Ja sitten on mielenkiintoinen asia hebrean kielessä. Ja hänen me olemme, mutta se sana, jos siinä on lamed ja alef, niin se tarkoittaa, emmekä me itse. Siis emme itse tehneet itseämme. Mutta jos siinä on lamed, silloin se olisi, että me kuulumme hänelle. Ja ne yleisimmät hebrean tekstit, joita täällä on, niin niissä on lamed alef. Se on myös King Jamesissa näin, American Standard Versionissa se on näin. En löytänyt, miten se on raamattu kansalle. Nyt kummatkin nämä ovat totta. Me olemme hänen ja myöskin hän on meidät tehnyt ja kuulumme hänelle. Hän on meidät tehnyt, emmekä ole oman itsemme tekoa. Mutta nyt haluaisin painottaa tätä, mikä on normaalissa hebraalisissa teksteissä yleisempi, tämä, että emmekä me itse, uelo anahnu. Eli toisin sanoen, lammas ei tee itselleen jotain imagoa ja omaa kuvaa ja kuka hän on. Ja lammas ei tällaisia asioita. Hänelle on just, että se on paimenon siinä. Hän on paimenta lähellä, paimen hoitaa hommat. Hänen tulee syödä kunnollista ruokaa ja sitten antautua paimenen ohjelmaan ja se on se läheinen rakkaussuhde. Kun me ruvetaan itse tekemään itsestämme jotain, itsellemme luomaan sitä, minä olen tällainen, haluan tulla tällaiseksi, jos ei se ole sen paimenen tekemistä, mitä olemme, niin silloin se pitää hajottaa.
Ja tämä oli juuri se, mitä se suuri eräs hyvä paimen, joka oli Jaakob. Jaakob oli erittäin hyvä paimen, mutta Jaakob myöskin ponnistelujen kautta tuli tavallaan sellaiseksi, mikä hänestä tuli. Hän oli hyvä mies, mutta sitten kun häntä lyötiin tuohon lonkkaan ja näin poispäin, niin siinä lyötiin sitä vanhaa kuvaa, miten Jaakobilla oli omaa yritystä siinä mukana. Ja kun meitä lyödään siinä lonkkaan, sitä lyödään sitä omaa yritystä, sitä omaa tekoa, eikä sitä, miksi Jumala on meidät tehnyt. Ja sen tähden sen lyömisen mukana ja sen painin mukana, että se oli se paini juuri. Ja kun Jaakob painiskelee siinä, että hän oli vahva. Ja hän pystyy pitämään sen, kuka tämä Jaakob on. Jaakob on. Hän sitä piti pystyssä. Minä olen tässä se kova soturi. Ja kovia mies oli kokenut. Ja hän oli hyvä mies Raamatun kuvan mukaisesti. Kaikki ne virheineen. Mutta tässä tämä ylipaimen lyö häntä tähän lonkkaan ja antaa hänelle uuden nimen. Nyt Jumala alkaa pystyttää sitä Israelia, sitä miksi hän on Jaakobin tehnyt. Tämä on juuri se meille se haaste. Haluammeko me olla sitä, miksi hän on meidät tehnyt, emmekä me ole itseämme tehnyt. Tässä näissä koulutusasioissakin on iso vaikeus, koska koulutushan on hyvä asia sinänsä. Mutta tehdäänkö se tiedonpuun alla vai elämänpuun alla? Jos se tehdään elämänpuun alla, niin silloin siinä on se lepo, johdatus ja mielekkyys. Mutta jos se on tiedonpuun alla tehtyä koulutusta, niin silloin se on pingotusta, kilpailusysteemiä. Mutta ei puhuta nyt näistä asioista enemmän. Ja sitten hänen kansansa me olemme. Ja hänen laitumensa lampa. Kärsivä Israel tänä päivänä kyselee. Meillä on alipaimenia, johtajia, kansanjohtajia. En halua kritikoida, he tarvitsevat enemmän meidän rukouksiamme kuin meidän kritiikkiämme. Mutta yhden sanan kuitenkin haluaisin sanoa, että kiitän Jumalaa siitä, että Israelin paimenet ainakin jollain tavalla lukee Raamattua. Tämä on jo suuri askel. Ja se seuraava iso askel olisi se, että ymmärrettäisiin Daavidin kokemuksesta. Että Daavidin suuruus oli juuri se, että hän oli paimen ja ymmärsi, hänen yllään on toinen paimen. Täällä psalmissa 23. Salomonilla oli oma suuruus, joka oli vielä korkeampi kuin Daavidin viisaudessa ja näissä asioissa. Mutta häneltä puuttui se joku asia. Ja pelkää melkein sanoakin tätä, koska tässä joutuisi helposti väärän kritiikin kohteeksi. Kuka uskaltaisi kuningas Salomonia arvostella? Ei tässä haluta arvostella tätä maailman viisaata, sen ajan viisaata miestä. Mutta psalmi 23 on se avain. Uskon, että emme sanoneet sitä väärin tätä asiaa. Psalmi 23. Tässä sanoo paimen. Herra on minun paimeneni. Sitten käy sillä tavalla, että on paimenia, joihin me luotamme, on myöskin ihmisiä, jotka opettaa Jumalan sanaa. Tämä on raju kokemus monille. Viimeisen 30 vuoden aikana on tapahtunut usein, että on sellaisia paimenia, jotka on kovasti opettaneet Jumalan sanaa, jopa suurissa megakuvioissakin, ja sitten jotain on tapahtunut niille, jonkunlainen lankeemus, ja sitten osa heistä on palanneet siitä. Mutta se on saanut aikaan
hajannusta ja kun ihmiset on kokeneet, että ei voi luottaa paimeneeseen. Tämä on juuri se hetki nostaa silmämme yli paimenen, suuren paimenen tykö. George Lämsä, joka oli tämän asian spesialisti, tämän paimen asian spesialisti, aramean kielen spesialisti. Lämsä sanoi näin, että Itämailla, ja hänen sukunsa oli paimenia sukupolvesta sukupolveen, niin hän syntyi niissä telttatilanteissa, paimen teltoissa. Niin Lämsä sanoi itse näin, että semmosia niinku aika hyviä paimenia, jotka osaa homman, niitä on. Mutta semmosia, joista voi sanoa, että tämä on se hyvä paimen ja se tender shepherd, eli se hellävarainen paimen. Hellävarainen, tämmöinen sana, mitä me miehet ei käytetä yhdessä. Mikä olisi parempi sana, semmoinen, no hellepaimen ja hyvä paimen, niin nämä on erittäin harvinaisia. Myöskin siellä, missä paimenet on yleisiä. Ja näistä tuli sitten semmoisia niin ylipaimenia, jotka pystyy ohjaamaan muita. Ei sen kautta pelkästään, että heillä on taitoja, mutta se paimenen sydän on se asia. Ja kun Messias meni ristille, hän meni paimenen sydämen kanssa tekemään sen uhrin. Ja sitten hän jatkaa tällä paimen taidolla tämän laumansa ohjaamista, kun he on tulleet jo pimeydestä valkeuteen. Tässä on juuri se avain, että jos lammas tekee virheen tai synnin tai lankemuksen, niin se ei ole mikään ihme. Ei paimen sitä ihmettele, eikä sitten lyö kepillä sitä lammasta. Paimen jo tietää, että lammas voi tehdä minkä tahansa virheen. Mutta jos se lammas on oikea lammas, ei se lammas lähde vetää karkuun sitä paimenta. Vaan kun paimen tulee auttamaan, niin lammas antautuu siihen apuun. Mutta semmoiset, mitkä ei ole oikeita lampaita, niin sitten se ongelma on siinä, että on sellaisia, jotka on vuohia eikä lampaita. Se on näin. Mutta ei hän koskaan lampaita lyö kepillä. Ei. Vaan vähän se sille näyttää tietä, että tuosta mennään. Ja se ei ole se suora kova keppi. Se on se pehmeä saava. Pehmeämpi saava, jolle vähän niin kuin ohjaa, että tuonne päin pitäisi mennä. Että vähän niin kuin ohjailee sillä. Ja lampaa tarvitsee paljon ohjausta. No nyt ollaan vielä tekstissä. Ei minulta puutu. Adonai on minun paimeneni. Lo sar, ei minulta puutu. Ja se mitään sisältyy tähän ajatukseen. Se voi kääntää näinkin, että ei minulta mitään puutu. Tästä voisi tulla jo sanoma sinänsä, mutta en mene nyt pidemmälle tällä kertaa tähän. Mutta haluan mennä Hesekielin lukuun 34. Israelissa oli ongelma Hesekielin aikaan. Ja tämä ongelma on myöskin eri maiden poliittisella tasolla, että on paimenia, jotka eivät ole oikeita paimenia. Voiko tämä olla myöskin hengellisellä tasolla seurakunnissa ja synagogissa? Se voi olla. Psalmi Hesekiel 34. Minulle tuli tämä Adonain Herran sana. Ihmislapsi, ennusta Israelin paimenia vastaan. Ennustaja sanoi heille, paimenille, näin sanoo Adonai Herra, voi Israelin paimenia, jotka ovat itseänsä kainneet, eikö paimenten ole kaittava lampaita. Näillä paimenilla ei ollut rakkautta lampaisiin. He käytti lampaita itseänsä varten. Heillä oli rakkautta lampaisiin. Ja täten myöskin ei ollut suhdetta näihin lampaisiin. Voiko lammas vaistota
kuka on oikea paimen ja kuka ei. Voi. Messias on itse sanonut, että minun lampaani kuulee minun ääneni. Herra, varjelkoon meitä vääriltä paimenilta, jae 3. Te olette syöneet rasvat, pukeneet päälle ne villat, teurastaneet lihavat, mutta ette ole kainneet laumaa. Ette ole vahvistaneet heikkoja, ette ole parantaneet sairaita, sitoneet haavoitettuja, tuoneet takaisin eksyneitä, etsineet kadonneita, vaan olette vallinneet niitä tylysti ja väkivaltaisesti, huutamalla niille, rähjäämällä niille ja lyömällä niitä kepillä tai sauvoilla. Tässä juuri lueteltiin ne paimenen tehtävät, olla parantamassa sairaita. Paimenella oli aina öljyä tai voita. Itämailla siellä sarvessa ja hän pani sitä siihen kipeään paikkaan ja käytti sen erilaisia, sitoivat haavoittuneet ja jos jalka oli katkennut, se sidottiin ja niitä kannettiin ja tuoneet takaisin eksyneitä. Jos yksi lammaskin eksy, niin silloin koko lamma jätettiin siihen ja lähdettiin etsimään sitä yhtä lammasta. Ja siinä ei järkeilty, että kannattaako sen yhden perästä nyt lähteä. Tässä on mahdollisuudet siihen, että sitä ei löytyskään. Ja järkeily voisi viedä siihen, että sillä välillä ne muut lampaat, jotka eivät olleet niitä tyhmiä, niin niistäkin voisi joku eksyä. Tässä voi hävitä enemmän kuin lähteä sitä kadonnutta etsimään. Mutta oikea paimen ei kysele näin. Eikä ihmettele sitä, että miten ihmeessä tämä lammas eksyy. Se lähtee perästä. Muuten sitten se, joka on oikea lammas, niin se ottaa vastaan sen avun. Mutta se, joka on vuohi, se lähtee haukkumaan sitä lammasta. Tai on vihainen sille, siis vihainen sille paimenelle, joka lähtee sitä etsimään. Usein. Etsineet kadonneita, vaan te olette vallinneet niitä tylysti ja väkivaltaisesti. Meillä Israelissa on ihan kansallisella tasolla nyt vaikea tilanne. Juuri lähellä Gazan rajaa. Raketteja. Nyt meillä on ollut 8 kuukautta tätä, että sieltä on ammuttu tai lähetetty näitä tulileijoja, joka on polttanut pellot ja polttanut viljaa ja taloutta Israelissa. Sieltä on ammuttu raketteja. Sitten Sassu se on pysähtynyt ja lähetetty lisää tätä kiusaa. Viimeiset kahdeksan kuukautta on ollut pahinta, yhtä pötköä edestakaisin. Ei ihme, että Gazan lähellä olevat ihmiset, kun kuuntelee niiden puheita hebrealaisissa uutisissa, niin ne ihan sanoo, että ne sanoo tätä asiaa, että nyt tarvitaan paimenta, joka ymmärtää, miten susia käsitellään. Ne puhuu kivusta käsin. Ja vaikka niiden sanat on vähän kriittisiä, ne puhuu kivusta käsin. Jos lammasta koskee, niin se määkii. Sillä on turha sanoa, että älä nyt määki siinä. Se määkii, koska sitä koskee. Paimen ymmärtää. Ja 5. Niin he ovat hajantuneet paimenta vaille ja joutuneet kaikkien metsänpetojen syötäviksi. Hajantuneet ne ovat. Minun lampaani harheilevat kaikilla vuorilla ja kaikilla korkeilla kukkuloilla. Pitkin koko maata ovat minun lampaani hajallaan, eikä kenkään niistä välitä, eikä niitä etsi. Nyt tässä tilanteessa suuri paimen, Israelin paimen, sanoo, että minä otan nyt paimenen ohjakset käsiin.
jakeessa 11, hän sanoi, näin sanoo Herra, Herra Adonai Jahve, katso, minä itse etsin lampaani ja pidän niistä huolen. Jos ei ole muita paimenia, minä pidän niistä huolen. Minä annan yhden esimerkin. Ehkä olen kertonut sen aikaisemmin, sori vaan, jos näin on. Olin kaupalla kauan sitten, yli vuosi sitten, ja kysyin eräältä mieltä, joka sanoi olevansa uskossa, että miten sinä tulit uskoon ja hyvän paimenen laumaan. Hän sanoi näin, että minun storini on hieman erikoinen tässä, koska törmäsin erääseen ryhmään, jotka luki Raamattua, ja niillä tuntui olevan jotain neuvoja, niin menin niiden Raamatun tutkimuksiin, ja niiden seurakuntatalon nimi oli Valtakunnan sali. Ja hän sanoi, kuuntelin mitä ne puhuu, mutta minä olin saanut ilmestyksen itse Messialta, että hän on se oikea tie. Ja kuunnellessani niiden puheita minulle varmistui yhä selvemmäksi se, että tämä ei ole se seurakunta, mihin tämä lammas kuuluu. Eli etsitään toista. Sitten hän lähti etsimään toista seurakuntaa. Ja hän päätyi semmoiseen seurakuntaan, jolla on mielenkiintoinen lisäkirjoja ja Raamatun lisäksi, joiden johtaja oli mies nimeltä Joseph Smith. Tiedätte, mistä puhun. Eli siitä käytettiin aikanaan nimeä mormonit. He eivät käytä sitä nimeä. Okei. Tässä on nyt nimikkeistä kysymys, vaan käytän esimerkkinä. Ja hän istui siellä ja kuunteli niitä puheita. Ja mitä kauemmin hän istui, sitä varmemmaksi hän tuli, että tämä ei ole se Messias, joka ilmestyi hänelle, josta täällä puhutaan. Tässä on jotain vinossa. Ne ei ymmärrä tätä asiaa oikein. Ja sitten lähti taas etsimään, että johdata paimen. Ja sitten hän löysi sen jälkeen ryhmän, jolla oli se oikea, että sama, minkä hän oli saanut Herralta, joka yhtyy Raamatun sanaan. Juuri tällä tavalla, vaikka ihmiset, jolloin se sydän, kun sydän kääntyy Herran puoleen, peitteet otetaan pois. Ja vaikka ihminen olisi minkälaisessa ymmärryksen viidokossa ja suossa ja minkälaisessa vaikeudessa, niin Herra ohjaa hänet sieltä ulos. Minulla on hyvä ystävä, aina kun käyn Amerikassa kesällä, niin siellä telttajuhlissa tai teltoissa, siellä ruokateltoissa eräs mies, hänen nimensä on Ed Canino, hän on myöskin saarnaaja ja pastori, niin Edin kertomus on sen, että hän oli vaimonsa kanssa uuden ajan asramissa, ja he olivat etsimässä tietä, ja istui siellä asramissa, ja joku kulki sinne asramin sisälle, joku, ja sillä oli uusia testamenttia mukana, ja se survasi sille käteen uuden testamentin, se oli jotain tämmöistä, ja se sanoi vaimolleen, vai oliko hän ystäviä vaan siinä vaiheessa, että katsotaan mitä tässä kirjassa on. Hän aukaisee sen kirjan ja siellä lukee, että minä olen tie, totuus ja elämä. Silloin Ed Canino pudottaa silmänsä ihan ja sanoo, että mitä me täällä tehdään? Täällä hän ihmettelee, että mistä löytyy tie ja elämä. Lähdetään kävelemään. Nyt meillä on se tässä. Ja hän kulki ulos siitä. Ja sitten he löysi taas Jumalan lauman ja pois uuden ajan etsityksestä valkeuteen. Tällä tavalla se, mitä hän sanoo tässä jae 12, on niin vahva. Minä, niin kuin paimen pitää huolen lampaistaan, kun hän on lampaiden keskellä ja ne ovat hajallaan, niin minä pidän huolen lampaistani. Ja minä pelastan ne joka paikasta. Sillä ei ole väliä, onko ne
seurakunnissa, jotka edes tiedä kuka on Messias, onko ne ashrameissa, uuden ajan jutussa, jos ne on lampaita, kun ne kuulee hyvän paimenen äänen, niin ne lähtee siitä ulos. Mutta niille täytyy myöskin antaa se ääni, se totuus. Mutta hän sanoo, että minä pelastan ne joka paikasta. Tämä on se lupaus, jota me rukoillaan ja uskotaan. Minne ne ovat hajantuneet pilvisenä ja pimeänä päivänä? Nyt tämmöinen kysymys, että on olemassa muuten monenlaisia rappeja. On sellaisia rappeja, jotka ymmärtää Messias-asian oikein. Ei pidä ajatella, että kaikki rappit ajattelee yhdellä tavalla. Ja on semmoisia rappeja, jossa on joku tarvitseva ihminen, vetää vaikka lompakosta viimeisen satasen ja antaa sen nälkäiselle ihmiselle. Mutta on muunlaisia paimenia. Niin meidän tulee myös uskoa tämä lupaus tätä maata kohti, että hyvä paimen johtaa myös tämän maan, tämän Israelin maan, johtajat myöskin ja myöskin nämä lampaat valkeuteen. Ja tässä asiassa on oma asiayhteys, emme ehdi nyt siihen, emmekä nyt ehdi oikein mihinkään tässä, mutta pari lupausta lopuksi täältä kirjan lopusta. Tehän muistatte, että kenelle siinä niin sanotussa Merry Christmas -evankeliumissa, mikä luetaan talvella yleensä, niin siinä storissa, mikä on niin kaunis, Luukas 2, niin yli puolet siitä storista on näistä paimenista. Tai noin puolet siitä storista on se paimen kertomus. Messias syntyy ja heti sen jälkeen siitä ilmoitetaan paimenille. Ja miten paimenet kokee tämän, miten paimenet tulee tänne, koska he tulivat tätä hyvää paimenta kohtaamaan, joka ei määki siinä niin kuin lampaat, vaan on ihmisen muodossa. Tämä on se hyvä paimen, joka on myöskin lammas uhri. Paimen ja uhri samassa henkilössä. Ai. No, otetaan nämä loppujakeet tässä. Hebrealaiskirja 13. Ja tässä on helppo unohtaa se paimen ajatus, jota ei saisi tässä unohtaa. Se värittää kaiken tämän. Nyt anteeksi, se olikin 12. Hetkinen. Miten taisin? Joo, 13 ja 20. Oikein se on tässä. Mutta rauhan Jumala. Tämä valtava nimi. Rauhan Jumala. Rauhan Jumala, sen todellisen rauhan Jumala, joka on kuolleista nostanut hänet, joka iankaikkisen liiton veren kautta on se suuri lammasten paimen. Nyt hän iankaikkisen liiton veren kautta on se suuri lammasten paimen, kun hän lammasuhrina oli se karitsa, mutta hän ei samalla lopettanut tätä paimentehtävää, vaan nyt iankaikkisen liiton veren kautta hän on se suuri lammasten paimen. Meidän Herramme Jeesus on tämä. Hänet nostettiin kuolesta. Hän tehköön teidät kykeneväksi kaikkeen hyvään. Huomasitteko? Veren voiman kautta oleva paimen paimenena tekee meidät halukkaaksi tekemään kaikkea hyvää. Paimenena hän vaikuttaa. Minä ymmärrän, että totuutta puuttuu maailmasta. Me tarvitaan niitä ravistelijoitakin, mutta se, joka sen homman vie loppuun, on paimen. Paimen.
voidakseen toteuttaa hänen tahtonsa. Ja vaikuttakoon teissä sen, mikä on hänelle otollista. Jeesuan Messian kautta. Hänelle kunnia aina ja iankaikkisesti. Ja se on juuri täällä ilmestyskirja 7.17. Se, miten hän sitten tekee tätä paimen asiaa, että sitten kun nämä, jotka ovat tulleet siitä suuresta ahdistuksesta, niin jakeet 16 ja 17, 7. luvusta ilmestyskirjaa. Ei heidän enää tule nälkä eikä jano, eikä aurinko ole putoava heidän päällensä, eikä mikään helle. Luen sen nyt niin kuin se on arameassa ja kreikassa. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, on kaitseva heitä, eli paimentava heitä. Kaitseminen on paimentamista. Eli karitsa ja paimen on sama. Hän paimentaa karitsana, ja karitsana ollessaan hän ei irtaannut tästä paimen tehtävästään. Ja kun hän paimentaa, hän aina osoittaa sitä, kuinka hän on karitsa. Karitsana hän muuttaa. Karitsalla on se voima muuttaa sydän. Profeetoilla on voima näyttää, mikä on väärin. Mutta karitsalla on se voima. Karitsalla on vaikea sanoa ei. Ihan totta. Ja sitten johdattava heidät elämän vetten lähteelle. No nyt ei päästy pitkälle, mutta vielä yksi lopputeksti. Ja tämä on todella lopputeksti. 1 Pietari 5:1-4. Ja kaikki, jotka on Jumalan asialla, kaikki, jotka on Jumalan asialla, niin pitäisi ennen kaikkea olla paimenia, niin kuin kuningas David. Ja hän ei unohtanut sitä paimenen asiaa ollessaan valtaistuimella. Hän oppi soittamaan niitä harpun säveliä ollessaan lammaspaimenessa, ja hän jatkoi sitä kuninkaan valtaistuimella, ja se oli juuri se harppu, joka yhdisti hänet näihin kahteen. Ja eräällä tavalla sitten 1 Pietari 5:2, tässä puhutaan vanhimmille, jotka on seurakunnissa, kaitkaa teille uskottua Jumalan lauma. Se ei ole nyt teidän lauma, muistakaa se. Se ole jonkun yhteisön lauma. Korkeammalta katsottuna se on Jumalan lauma. Ja sen tähden sitä ei voi väärin, saa väärin käsitellä. Ei pakosta, eli ei niitä pakottaa. Ei sille, että itselle se on pakko tehtävä, voiko nyt pitää tätä tehdä. Eikä pakottaa niitä, vaan vapaaehtoisesti Jumalan tahdon mukaan. Ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta, koska tämä ei ole se paimen asia. Ei herroina hallita niitä. Eli ei se kuninkuus ja hallitseminen ja asemat. Poliittisessa maailmassa löytyy harvoin niitä, joilla on tämä sydän. Mutta se on mahdollista. Se on mahdollista, että myöskin poliittinen johtaja olisi semmoinen, joka ajattelee kansan parasta. Hyvä kysymys, onko niitä nykyisin. Mutta muistan eräs Israelin pääministeriöistä, jolle kerran sain puristaa kättäkin, Menachem Begin, pääministeri Begin. Kun puristin hänen kättään kerran eräässä puistossa, hän oli juuri silloin tehtävässä, niin hänellä oli semmoinen paimenen asema siinä. Ja hän aina pani ihmiset muiden asioiden edelle. Hän jopa ajoi vaatimattomilla autoillakin, se on mielenkiintoista.
Se on mielenkiintoista. Hän ei etsinyt tätä maallista mammonaa. Ei herroina hallita niitä, jotka ovat teidän osallanne tulleet, vaan olen laumelle esikuvina. Ei puhuta enempää, ettei pilata asiaa liioilla puheilla, mutta sanotaan vielä tämä, että kiitos sinulle Israelin paimen ja Messias kuninkaalle, että sinä paimenena kaitset laumaasi. Toisaalta me olemme sinun temppelisi ja sinun morsiamesi, mutta me olemme sinun laumasi. Ja sinä olet se paimen, osoittaa meille sitä, että riippuvuussuhde ja sydämemme tarve sinulle ei koskaan poistu. Tulevassa kirkkaudessa me vielä enemmän ymmärretään, miten syvä on meidän tarpeemme, mutta miten syvällisesti se on täytetty sinussa. Ja miten sinun läheisyytesi täyttää kaiken, koska se on täytetty silloin, kun kaikki täytettiin. Ja nyt me halutaan tätä läheisyyttä sen tähden. Kiitos kaikista Jeesuan nimessä. Auta Israelia. Auta näissä ratkaisuissa. Auta nyt meidän johtajamme täällä. Auta, että sinun tahtosi tapahtuu. Hoida ne sudet, ja ne lopulliset sudet on henkivaltoja, jotka repii, riestää, ryöstää, koska ne on niitä orpouden hengen susia. Hoidat laumaasi. Kiitos siitä Jeesuan nimessä. Amen.